Hello! What up? Kamera saapuu 5.6. päivä heinäkuuta Mukkulan ranta. Same Rap, Janne Ordeen ensimmäisen kerran Same Rapissa livenä. Ollaan oltu Kymppilinnan kanssa aikaisemmin. Oli helvetin hauskaa. Mä luulen, että nyt tulee todella paljon hauskempaa. Mulla on jengiä messissä. DJ Karaoken tilalla videossa on Heku Flow Boys Pämistä. Erittäin hyvää päivää. Jussi Pitkänen. Miro Kekkonen. What up? Nää on Same Rapit. Me tullaan pitää hauskaa, me painetaan Mukkulan ranta maan tasalle, niin kuin aina aikaisemminkin vuosina. Pidetään hauskaa, nähdään siellä. Ehtoisesti väisänen riittää, kuhan se on kuuma ja tumma, selli riittää.